will learn to read our words. Enter in. Learn to read. Mikä laulu se oli? Taakse jää. Tää on. Okei. Löytyy minua. Hyvä. Tuossa. No painaanko kuppiin. Hyvä osuma. Hei. No? Sä olet niinku... maan johtaja, joka antaa sinua mustikoita. Joo. Mikä minä olen? Joku... Kärry. Kärry. Minä olen kärry. Okei. Tässä! Hyvä.